Matka Suomessa. Kuunteluharjoitus. Missä, mistä, mihin? Videon kuvauksessa on linkki kysymyksiin. Avaa ensin kysymykset ja tutustu niihin. Kuuntele sitten kertomus ja vastaa kysymyksiin. Kesällä on kiva matkustaa. Tänä vuonna me haluamme matkustaa autolla Suomessa. Me käymme 6 kaupungissa ja katsomme monta nähtävyyttä. Tampereelta me menemme Hämeenlinnaan. Hämeenlinnassa on vanha linna. Yövymme Hämeenlinnassa ja sitten lähdemme Helsinkiin. Helsingissä on monta mielenkiintoista paikkaa. Vietämme siellä pari päivää. Helsingistä ajamme Turkuun. Turussa yövymme hyvässä hotellissa ja uimme kylpylässä. Turussa on myös linna. Käymme myös tuomiokirkossa ja museossa. Lähdemme Turusta aamulla ja ajamme Raumalle. Se on vanha pieni kaupunki. Käymme vanhassa Raumassa, istumme terassilla ja syömme jäätelöä. Raumalta ajamme Poriin ja vietämme siellä pari päivää. Porissa käymme Yyterissä. Se on hieno hiekkaranta. Porista ajamme pohjoiseen Vaasaan. Kävelemme ympäri Vaasaa, katsomme kaupungintaloa ja kirkkoa. Yövymme hotellissa ja seuraavana päivänä käymme Merenkurkun saaristossa. Siellä on upea maisema. Vaasasta lähdemme takaisin Tampereelle. Matka kestää noin 3 tuntia. Pysähdymme kerran, ostamme marjoja ja syömme ulkona. Aurinko paistaa ja olemme hyvällä tuulella. Ensi kerralla lähdemme Itä-Suomeen ja katsomme muita kaupunkeja. Kesällä on kiva matkustaa. Tänä vuonna me haluamme matkustaa autolla Suomessa. Me käymme 6 kaupungissa ja katsomme monta nähtävyyttä. Tampereelta me menemme Hämeenlinnaan. Hämeenlinnassa on vanha linna. Yövymme Hämeenlinnassa ja sitten lähdemme Helsinkiin. Helsingissä on monta mielenkiintoista paikkaa. Vietämme siellä pari päivää. Helsingistä ajamme Turkuun. Turussa yövymme hyvässä hotellissa ja uimme kylpylässä. Turussa on myös linna. Käymme myös tuomiokirkossa ja museossa. Lähdemme Turusta aamulla ja ajamme Raumalle. Se on vanha pieni kaupunki. Käymme vanhassa Raumassa, istumme terassilla ja syömme jäätelöä. Raumalta ajamme Poriin ja vietämme siellä pari päivää. Porissa käymme Yyterissä. Se on hieno hiekkaranta. Porista ajamme pohjoiseen Vaasaan. Kävelemme ympäri Vaasaa, katsomme kaupungintaloa ja kirkkoa. Yövymme hotellissa ja seuraavana päivänä käymme Merenkurkun saaristossa. Siellä on upea maisema. Vaasasta lähdemme takaisin Tampereelle. Matka kestää noin 3 tuntia. Pysähdymme kerran, ostamme marjoja ja syömme ulkona. Aurinko paistaa ja olemme hyvällä tuulella. Ensi kerralla lähdemme Itä-Suomeen ja katsomme muita kaupunkeja. Vastaa kysymyksiin.
Katso muita kuunteluharjoituksia. Opiskelun iloa!